Ja ensimmäisenä kehään astuu Lappeenrannasta Suomen kokeneimpia, yksi vastaan yksi ottelijoita, Tommy the Heat Hamo! Ja haastajana ensimmäistä kertaa kehässä Tampereelta Lasse Longi! Ja kolmantena kehässä, ei ottelijana, vaan illan päätuomarina, Olli Suominen. Aputuomareinaan Sasu ja Pauliina. Marshals, are you ready? Fighters, are you ready? Pro fight rules, first bout, 1.5 minutes. Start fight! Hyvä Lasse, peli suunnitelma vaan. Ja ottelu jatkuu. Miten Lasse jatkaa? Ensimmäistä kertaa. First bout, continue fight! Tapa se! Yeah.
First bout, time up. Ja ensimmäinen erä on päättynyt. Minuutin tauko, jonka jälkeen lähtee toinen erä käyntiin. Ja toinen erä. Oksius, are you ready? Lasse. Oksius, are you ready? Second bout, 1.5 minutes. Start fight. Onko kannustusta suosikeille? Onko ketään Lappeenrannasta yleisössä? Continue fight. Onko ketään Tampereelta? Right.